10, 5, 4, 3, 2, 1, aja! Oikee eri 4, vasen hidas 5, vasemmalle nyppy, vasen hidas 3, oikee pitkä tosi hidas, oikee hidas, vasen tosi hidas kirraa 3, oikee tosi hidas, vasen nopee, jatkuu vasen nopee kirraa, oikee hidas, vasen eri miinus, oikee pitkä nopee kirraa, vasen eri 3, vasen nopee kirraa, oikee hidas 4, shikaanit oikee hidas, vasen hidas 4, vasen hidas on risteys 5, oikee eri miinus 7, oikee eri miinus, vasen pitkä eri miinus kirraa 6, oikee pirun pitkä nopee 8, oikealle 2, vasen hidas 7, oikee hidas, vasen eri sisältä 7, oikee eri sumppuun 5, nyppy pitkä eri, nyppy vasen pitkä eri. Odota, joo. Oikee eri pyöreä yli nypyn 5, shikaanit vasen hidas oikee hidas 7, oikee täys 7, vasen eri helppo sumppuun 8, oikee pitkä eri tiukka 7, oikee laita nyppy, vasen eri miinus ahdas tarkkana, oikee eri tiukka 6, vasen eri ahdas oikealle, vasen nopee heti oikee hidas on risteys, soralle 3, vasen eri betoni sisällä 4, nyppy oikee nopea tarkkana 2, vasen eri miinus betoni sisällä 8, silta oikee nopea, nyppy oikee eri ahdas 7, nyppy 1 oikee nopea 2, vasen tosi hidas ahdas pitkä, nyppy vasen eri helppo risteys 8, vasen hidas risteys 7, nyppy vasen eri ehkä pyöreä 7, oikee hidas risteys 5, oikee eri ahdas 7, vasen eri tiukka 7, oikee eri tiukka hiekkaa 7, vasen pitkä nopea kirraa nyt on vähän tulemisen meininki. Mitä? Tulemisen meininkiä. Vasemmalle 3, vasen hidas oikee hidas, vasen eri helppo on maali.